No moro taas, kalju, Tapinat. Antakaa mulle anteeksi, että tää gameplay on niin paskaa. Hetkinen, olitko sä klikkaamassa tota Snap-ilmoitusta? Ymmärrätkö jävä, että aina voi hommata uuden blondin edellisen tilalle, mutta Jusun videoita ei kuulu pausettaa. No mutta kuitenkin, tällä viikolla on tulossa videota Santun kanssa, että olkaa innoissanne. Mennäänpä suoraan asiaan. Pelaa en Angry Birds. Tän nyt liity tähän yhtään mitenkään, mutta oliko teillä Angry Birds-pelejä koneelle? Niinku semmosena DVD-levynä, joka maksoi joku 20 euroa, vaikka ne pelit sai ladattua puhelimelle ilmaiseksi. Aika random juttu mutta ei kai siin mitään. Löysin sun kuvan. Kyllä, tämä mies näyttää aivan täysin meitsiltä. Ihan samalla tavalla kun mun äiti on aina sanonut, että meitsi näyttää ihan klonkulta. Mulle oikeasti varmaan lähetetään jonkun kuukauden välein toi kuvatosta jävästä ja sanotaan että Jusu ottaa. Haluatko suukan multa, et kadu? No, harry.hotter.tinder. Riippuu siitä, onko sulla kissan korvat ja kissan häntä. Se on ihan vaan siitä kiinni. Muistakaa, et keltä vaan saa pusun, jos on kissan korvat ja kissan häntä. Pelaa e simulaattoria videolla. No, ok. ES simulaattoria. Tori. Android-peli. mä jaksa. Okei, jos tää video saa 5000 likeä, niin me itse tekee ES simulaattori video Mikä sun snap? Joo, se mun Snapchat-nimi on semmonen yleinen salaisuus. Sitä ei monet tiedä, mistä senkin informaation vois hommata. Jos näin sub täskö on kongo kon, magmo. Kon, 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 kon. Tiettäkö mulle käy tosi usein niin, että joku ihan selvästi tunnistaa mut kaupassa. Se vaan rupee kuiskutteleensa kavereita. Kato, ja sit se on siellä hyllyjen takana Motonetissa ja kurkkii sieltä kilavitkuttimia ja mitä nyt Motonetis myydään, Wunderbaumia ja lisävalojen takaa. Sitten jälkikäteen se tulee kertoa mulle jossain YouTube-kommenteissa, että se näki mut ja... Eikö se on vähän random juttu, hei? Niinku tiedättekö, meitsikö on vaan semmonen ihminen, joka tuolla vaan välillä on ihan random paikoissa ja sitten saatatte vaan silleen niinku RNGl törmää meitsi. Yhteiskuvia saa tulla kans pyytään, jos vaan uskallatte, mut mulle ei oo sit mitään sanottavaa ja koko toimitus tulee aiheuttamaan syvää myötähäpeä jokaiselle osapuolelle sekä vierestä seuraajille. Japanilaisia kohtaa ei saa olla rasistinen, ei ne voi sille mitään, et niillä pienet silmät kun Hiroshima oli niin kirkas. Ei, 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 sä oot käsittänyt aivan väärin. Ne on vaan ihan baaseissa kaikki. Siis ihan jokainen aasialainen ja koko ajan. Kaksoisolento kysymysmerkki. No niin, nyt te voitte kertoa kommenteissa, että näyttikö jätkä yks vai jatka kaksi enemmän meitsiltä. Oikeasti ihan mä oon klonkku, mutta Kumpi näytti enemmän meitsiltä? Koska streamaat nyt summerkaan. Tänään joskus neljän jälkeen, eli juuri sille ei sopivasti, kun te mussukat ootte päässyt koulusta. Paitsi jos teillä on hiittoloma. Ja se riippuu tietysti kans vähän siitä, että monelta mä herään. Kello on meinaa nytkin puoli kolme yöllä, mutta enköhän mä ennen neljä ohereellä. Tein suusta tämmöisen editin. Kannattaa katsoa ope. Meitsi lyö Olavin keskivertoa pienemmästä vasemmasta kiveksestä vetoo, et just sä et uskalla kirjoittaa tota osoitetta sun selaimeen. Tien, missä sut. Aa ah, joo, no kyllä meitsikin tietää, niin ei tarvi kertoa. Et oo vastannut mulle vieläkään Jusu, oon sun fani, voitko vastata On oikeesti Jusu, vastaa vastaa Jusu, uh huhuhu. En, hö. pelkästään hö, ei mitään muuta. Mutta vähänkö toi tekstu -to speech lukiton härösti? Siis kuunnelkaa. Okei, okay, vielä kerran. <laughs> Milloin 24 papukajojen häkissä. En mä kyllä tiedä tosta papukajojen häkistä, voi ei meitsi oikein mahut tonne. Ja menisin varmaan vaan lattiasta läpi. Mut mä kelailin tos yksi päivä, että nythän mulla on taas kaappi, missä mä voisin pitää 24H live Eli ehkä joku päivä tulee taas 24H kaapissa. Ja vaan OG Jusu muistaa ekan 24H striimin kaapista. Mielipide akkasopika obskrot. Mun mielestä tää on todella kaunis kuva. Ja hyvä paikka lopettaa tää video. Jos mä viidityn sua taas vähän vajat neljä minuuttia raskalta arjelta, niin kannattaa pistää mun kanava tilaukseen, niin mä saatan sitten viidyttää sua tulevaisuudessakin. Jos haluat ilmoituksen siitä striimistä, mikä mä pidän tänään, niin kannattaa pistää ilmoituksen päälle. Siitä se ilmoitus ehkä tulee, ehkä ei. Pistäkää mulle hassu IG-DM, niin pääset seuraavalle videolle.